Kiitos. Ja kiitos, että pääsin mukaan nyt tähän päivään. Mä en ihan joka puolelle Suomea ole ehtinyt, mutta mukavaa, että hetken myöskin tässä on voinut kuulla näitä teidän ajatuksia nyt tämän asian tiimoilta. Mähän olen siis ministeriössä niin näiden erityisen vaativimpien palveluiden osion vastuuhenkilö yhdessä Pälvi Kaukosen kanssa. Pälvi ei ole nyt enää vastuuvirkamiehenä meillä ministeriössä, joten se tarkoittaa sitä, että mun työmäärä on vielä hivenen isompi ja hän tekee sitten muutaman päivän viikossa meille lapetyötä. Mutta tuossa aamupäivällä ei tullut mainituksi se, että kyllähän Lapessa noin muutoinkin niin tietysti pyritään eri tavoilla ohjaamaan ja tuomaan semmoista tukimateriaalia sitten kuntien ja maakuntien tueksi ja muidenkin toimijoiden. Yksi sellainen materiaali on tuo yksi lapsi yhteinen suunnitelma, joka on tähän LAPE-hankkeeseen liittyvän moniammatillista tiedonhallintaa kehittävän työryhmän raportti, joka löytyy tuolta meidän nettisivuilta nyt sitten. Jos siihen ette ole vielä tutustuneet, niin kannattaa käydä katsomassa. Siinä on erityisesti tähän myöskin sähköiseen maailmaan ja siellä on tehty, työryhmä on työskennellyt tuosta maaliskuun lopusta tuonne elokuulle ja tehnyt sinne sitten omia ehdotuksia näistä asioista. Ja samoin on hyvä tietää, että ehkä tiedättekin, mutta että niin kuin varmistelen vaan sitä, että tieto leviää siitä, että meillä on myöskin parhaillaan menossa tämmöinen yhdyspintatyö lasten, nuorten ja perheiden palveluista, jossa sitten työryhmän puheenjohtajana on tuolta opetushallituksesta Olli-Pekka Heinonen ja muina jäseninä Anna-Kaisa Ikonen Tampereelta, Matti Kaivosoja Keski-Pohjanmaalta ja Timo Reina Suomen Kuntaliitosta. Ja tässä työssä tuonne vuoden loppuun asti niin mietitään erityisesti sitä johtajuutta ja siihen liittyviä resurssien yhdyspintoja ylihallintokuntarajojen. Tämä työ, siitä tulee väliraportti tässä, niin on myös sellainen, jota kannattaa seurata ja johon kannattaa vaikuttaa. Muutoinkin toki tämä monitoimijainen arviointi on hyvin tämän hetken iso asia. Me jatkamme LAPE-päivillä, itse asiassa seuraavilla LAPE-päivillä ja sitten myöskin valtakunnallisesti tämän asian työstämistä ja nämä teidän viestit ovat sinnekin sitten tärkeitä eväitä meille STM:n ja THL:n väelle, jotka niitä päiviä valmistelemme. Myöskin olisi mukava kuulla ajan myötä sitten sellaisia terveisiä, että mitä sitten toivotte niiltä seuraavilta päiviltä, minkälaista kaikenlaista tukea sitten voimme antaa, niin se olisi meille arvokasta. Mutta LAPE-työ jatkuu ja kannattaa todella sitten olla aktiivinen, koska myöskin kannustan siihen, että niin kuin sellainen tietty maltti siinä kehittämisessä on, että vaikka on ihanaa, että on intoa ja tahtoa tehdä tässä ja nyt tässä päivässä, niin kannattaa kuitenkin muistaa se, että me tavoitellaan nyt todella isoja asioita. Me tavoitellaan isoa toimintakulttuurin muutosta koko lapsi- ja perhepalveluissa. Se ei tapahdu päivässä eikä kahdessa eikä tällä hallituskaudella. Ihan varmasti voidaan sanoa, että kaikki se, mitä tavoitellaan, niin ei tule toteutumaan heti. Ja me tehdään pitkäjänteistä työtä ja mä toivon, että tästä työtä tehdään aidosti monitoimijaisesti yhdessä, luottaen siihen, että se yhteistyö tulee kantamaan hedelmää, ne resurssit tulee asettumaan paikoilleen ihan varmasti tavalla tai toisella. Mutta että muutos ei synny millään muulla tavalla kuin tekemällä yhdessä tässä ja nyt luottaen siihen, että se kantaa kyllä sitten. Näillä ihan lyhyillä sanoilla. Kiitos. Kiitokset.